Hyvää iltoa. Tuommoisen pienen pohjasumun jo pöysytin tuohon. Niin. Huomenna 4 jälkeen pitkästä aikaa Uncle Saikon kanssa live. Ihan niinku live video. Ilmeisesti Jasonin siellä Facebook-ryhmässä. Toisin sanoen, huomenna on Jasonin parvekkeella, eli terassilla, eli terdellä. Viedään enemmän höyryä kuin nyt tiellä. On ihan niinku cloud chasing kelit kohdilla. Ei paljon niinku nurmikkoa erota tuolta. Aika hyvää. Jos arvosteltais nyt cloud chasing keli 0-5 4.8 peli. Arvosteltais dry hitti 0-5, niin 5 tuli justis. Laitoin tähän toiseen puthani. Samanlaiset olevina aliini kuin toisessakin puthassa, paitsi tässä on se flättilanka, korelanka, niin on paaksumpaa flätti. Vähän enemmän tarvii tehoa, mutta suht ok. Nää jatkan vielä vähän cloud chasailua, mutta tän nyt katkaista video tähän, ettei tuu ihan ylipitkä. Aika hyvä. Tuo on suorastaan kaunista. Vähän niinku very beautiful Lontoks. Mutta huomenna live. Tulukehan kaahtumaan.